No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Koossu 007 ja nytten mä teen tämmösen videon, missä mun katsojat roustaa mua. Ja mä en oo varma, että tietääks kuinka moni teistä mitä roustaaminen on. Että jos sanot jollekin tyypille, että tapa itses, niin se ei oo roustaamista, mutta hyvä yritys. Mut joo, elikkä mä velkään tiiä, koska yhtä juttu, että aika, silloin kun mä kysyin niitä roustauksia, niin aika moni pisti ne rimmaamaan. Ja joku mun mielestä kommentoi, että milloin sä teet sen diss track video. Ja mä mietin, että minkä diss track video? En mä oo tekemässä vielä mitään diss trackia. Vielä. Ja sit mä mietin vaan, että luuleeks nää tyypit, että roustaus ja sitten diss track on sama asia, että mä niinku räppäisin ne niitten roustaukset, jotka teki noista rimmaavia. Että jos te luulette sitä, niin ei. Mä en oo mikään hyvä räppäri. Niin, tai mä en oo minkäänlainen räppäri. Niin mä en todennäköisesti tee semmoista videoa. Kukahan me saatais niinku räppäämään näille videoille? Sun distrakit on paskoja, en ymmärrä mitä kukaan jaksais nyt katsoo. Kukaan avasi on lasku, sä tarvit muista nostamaan. En mä tiedä, en mä ainakaan keksi ketään. Että ehkä joku tyyppi on hyvä räppäämään. Mut joo, elikkä tällä videolla mä niinku luen teidän pistemiä roustauksia, mitä nyt ne onkaan. Ja sitten myös, koska me saatiin 15 000 tilaa ja täältä, niin tää on vähän niinku spessu. Ja niin mä tällä videon lopulla kerron ne spessun voittajat, että ottakaa sitä sitten, mutta eiköhän me nyt katsota minkälaisia roustauksia teillä on. Oot vitun rasittava kusipää ja hanki elämä, tee maailmalle palvelus ja tapa itses. Ja edelleen, noi on todella hyviä roustauksia, että kiitti kaikille, jotka pisti homofobisia tai tommosia tapa itses kommentteja. Kiitti, että mä veikkaan, että ne niinku on, tai mä sanotaan parhaita roustauksia, mitä tuli. Se tunne, kun tiedät, että näytät strutsilta. Ja en mä kyllä mun mielestä näytä strutsilta, mutta näytäks mä teidän mielestä strutsilta? Kertokaa mulle kommenteissa. Mähän voisin pudottaa painoa, kun kävelen ton matkan sun kulmakarvoista hiusrajaan. Kiitti Jooniks, että toi oli sentään yksi niistä hyvistä roustauksista ja muuten Jooniks, että haista vittu, että ei mulla mitään muuta, että Jooniks, me kaikki tiedetään, että sä, vaikka sä kävelisit sen matkan, niin et sä kuitenkaan vaihtuis, että vielä hauskaa voi paketti. Oot niin vitun läski, et ees nää omaa munaa. Ja jep, tää on ihan helvetin läski, että kiittäkää kyllä niistä roustauksista. Kaikki roustaukset, mitä te pistitte, oli niinku faktoja tai semmosia, että mitkä niinku voi olla. Siinä toi Jooniksin kulmakarva juttu, niin se nyt ei ollut yhtään totta, mutta jos sanotte mä läskiksi, niin se on niinku lähempänä totuutta. Että kiittäkää kyllä, joiden mielestä mä oon läski, että en mä tiedä. Ja vaikka joku onkin niin sanottu läski, niin ei se mitään pahaa, että älkää kiusatko tyyppiä, ei se ole kovin kivaa. Mut joo, että jos te haluatte, että mä oon läski, niin kertokaa kommenteissa, mitä musta voi tulla läski, että mulla ei mitään hajua, että mä oon yrittänyt tässä viimeiset 18 vuotta sitä. Se ilme, kun tajuat, että et oo mitään tälle maailmalle ja oot vaan yksi vammainen kakara, josta ei tuu mitään. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Joo, toi kyllä oli aika totta, että toi oli tosi realistinen, se ainakin osui ja uppos, että voin rehellisesti sanoa, että kyllä toi oli hyvä, että kiitti tosta. Mikä mikkihiiri oot, tapa itses läski? Jep, taas se läski juttu ja mä en tiedä, että ois mä mikkihiiri. Jos mulla olisi semmoset isot korvat, niin sit se olisi. Okei, joo, ei puhuta enempää mun korvista. Se kun korva on epämuodostunut, niin pitää kääntää päätä. Mä just sanoin, että me ei puhuta mun korvista enää ja onks mun korvista, mutta en mä tiedä, onks niitä mitään vikaa. Että omalla toi yksi korvakoru tuolla, minkä mä voisin käyttää, että joo, että mulla on semmonen ruuvi korvakoru. Okei, näkyykö sitä korvakoru? Mä en tiedä, että näettekö tyypit Et mun korvassa on korvakoru. Jos jotkut ei tiennyt. Että weird flex, but okay. Näytät kehitysvammaiselta apinalta. Oe. Toi nyt ei ollut kovin kivasti sanottu, että joo, mutta muistakaa vaan, että karkellakin on tunteet, että ei kannata kiusaa karkea, että te ette tiedä, kuinka paljon siellä on voimaa, kun sillä on nämä kaikki Fortnite-skidit sen armeijana. Kun Kossu menee kauppaan äitinsä kanssa, kauppias sanoo, että ei lemmikkejä sisälle, ulkona on koiraparkki. Ja puhelin, shut the fuck up. Kiitti tosta noin, että mä oon sun mielestä silleen, että mä oon päästä kauppaan sisään. Et joo, mut päästetään kauppaan sisään. Ja mä oon sen kokoinen, että jos te tiedätte niitä kärryjä kaupassa, missä on ne autojutut, niin joo, mä menen yleensä niihin, että mä pääsen sisään. Että, no, ne aina vaan luulee, että mä oon joku 5B.
18V jätkä, joka näyttää 13V pojalta, jolla on alkanut vähän murrosikä tulemaan. Joo, varmaan aika moni luulee, että mä oikeesti skidi, koska näin, mun ääni on vähän tämmönen. Onneksi mun ääni on vähän parin vuoden aika nytten kehittynyt, älkää käykö katsomaan aikaisempia videoita. Ja mä en tiedä, kuinka moni teistä luulee, että mä oon niinku joku 13V, että kertokaa kommenteissa. Mä oon oikeesti 18, jos ette tiedä. Ja mä olin alkossa tossa vähän aikaa sitten, mä olin vaan mukana. Mä en juo. Niin mä olin siellä mukana ja sit kävi silleen, että se tyyppi, kun se kassalta kysyi mun henkkarat, kun mä olin siinä mukana, niin sit se oli vaan katto mun henkkarat, sit se oli silleen, sä et oo 18. Sit mä olin silleen, wait a minute, häh? Ja sitten se kävi vaan siihen se vaan luki, tai se ei ymmärtänyt, että on vuosi 2019 tällä hetkellä. Mut joo, se oli tosi kiva tilanne, että mä tykkään sosiaalisista kanssakäymistä ventovieraiden kanssa. Näytät niiltä teinimuilta, jotka valittaa somessa ja sanoo, mulla on hirveä masennus ja kaikki on mua vastaan. Okei, toi alku nyt ei kuulosta ihan multa. Keltähän se kuulostaa? Okei, joo, mä en jatka enempää, koska muuten mun kanava poistetaan. Mut joo, että se jatkuu, että koulussakin mua vaan kivitetään ja tekis mieli vaan tehdä itsaria viilellä siinä välissä. Mut oikeesti koulussa ne sit tähän vituilasi tyyppejä. Ei mun muuta, 2.d, kiitti Flyboy. Mut joo, että varmaan aika joo, että jos mulla on semmosia negatiivisia päiviä, esim. Jos mä menen nyt pelaamaan nyt tyyppien kanssa, mulla voi olla negatiivisia päiviä, jos mä rakeen. Tai sit mulla voi olla myös silleen, että mä yleensä, jos mä muittenkaan on sosiaalisessa kanssakäymisessä, niin sitten käy silleen, että mä vaan on iloinen, vaikka oikeesti mulla jotain vitun paskaa meneillään. Että mä oon vähän semmonen, että toi osuu aika naulan kantaa. Oot vitun pitkäkaulainen homorunkku, haista Okei, kiitti. Joo, että Mä kutsutaan koulussa kirahviksi. Okei, joo, ne ei kutsu koulussa mitään, koska kukaan ei puhu mulle. Sulla on finnejä naamassa enemmän kuin Kiinassa on ihmisiä. Ja tätä mä mietin vaan sen takia, että näettekö te mun naamassa finnejä? Ette, koska mä meikkaan näiden videoita. En nyt oikeesti. Oi, onko se totta? Arvatkaa. Mut joo, elikkä mä en tiedä, että siellä on mitään järkeä tässä kommentissa. Että jos se olisi totta, niin Kiinassa ei ole yhtään ketään tyyppejä. Että suosittelen tämmönen vallottaa Kiinan, jos haluaa, jos haluat muuttaa sinne, niin siellä ei ole paljon ketään. Siinä on paljon tontteja, että jos tää on totta, niin Kiinassa ei ole yhtään tyyppiä, koska mulla ei ole nyt yhtään finnejäkään. Sun silmätkin on eri tasolla kuin mä, niin ei tommoista VTS roastaa. No, onko nyt silmät eri tasolla saatana? Näytät niin paskalta, etteen kunnialoukkaa syytteen. Hashtag okei, ei lueta Joo, voit kiitti Mikki, et haista vittu sullekin. Ja sitten me kaivoon. Tässä on tää suosituin kommentti. Tää on Urpolta, jos pisti, että jopa poliisit ja FBI menis sua piiloon. Mulla ei mitään haju, mitä toi tarkoittaa. Että voiko joku selittää, että onks mä niin ruma, ne menee mua piiloon. Vai ootteks te ette oo kertonut mulle jotain, että mä nyt teen niinku tällasen wush, mä en taju tätä juttua. Käytätkö shampoona keijua vai oivariinia? Ei, mä käytän mun kyyneliä. Sut varmaan tehtiin mäessä, kun sun naamassa on noin vino. Mitä vittua, ei mun naama on vino. Näytät siltä, että syöt yhtä harvoin kuin julkiset videoita. Jep, mä yleensä syön niinku 1-2 päivän välein pienen aterian. Sen takia mä oon tämmönen, että en ainakaan niinku syönyt tossa äsken jotain pari pullaa ja syönyt täytekakkuu tänään, mut joo, että joo, mä tiedän, mä ollaan ihan. Mut joo, että mä nytten jätän tän videon tähän näin ja joo, kiitti kaikille näistä roastauskommenteissa ja kiitti kaikille, jotka on tilannut kanavan. Jos pidit tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys ja mä nytten näette jossain tässä näytöllä näkyy lista niistä tyypeistä, jotka voitti sen giveawayt. Kiitti kaikille, jotka on tilannut kanavan vielä kerran ja onneksi olkoon niille kaikille, jotka voittivat ja pahoittelen niille kaikille, jotka ei voittanut, mutta teitä oli 7 jotain 300 tyyppiä, niin ei pakosti kaikki voi voittaa, että sori. Että mä varmaan pian tulevaisuudessa lisää giveawayta. Että joo, mutta tästä video nyt oli jotenkin viihdyttävää, että en mä tiedä. Joo. Ei mulla mitään muuta. Mä oon Kossin 007 ja mä menen nytten muuttaa Kiinaan, koska kuulemma siellä ei ole ketään. Okei, heippa!